No niin, ja seuraavana meillä onkin täällä haastattelussa lilanvärinen näyttelijä. 3 vuotta jo täällä Naissaaren näyttämöllä mukana ollut ja erittäin ahkera somettaja, markkinoija, aktiivi teatterilainen, joka elää ja hengittää teatteria yrittäjyyden lisäksi. Tervetuloa Sanna Jylänki. No hei, tervetuloa. Kivaa päästä tähän haastatteluun ja onpas mukavaa olla täällä mukana tänäänkin kesänä. Joo, no sinä se oot taas lähtenyt tänne teatteriin mukaan. Kyllä, minähän taas lähdin, eihän minua tältä pois saa, ja kyllä oli vähän suru, kun ensin katsottiin, että saahanko me näyteltyä vai eikö me saada, että jos tämä koronan perhana vie meidän teatterinkin, mutta eipäs vienykään ainakaan tällä hetkellä. Näyttää hyvältä, että jes, ollaan niitä harvoja teattereita, jotka saadaan tällä esittää, ja mikä hienompaa, niin ohjaaja laittaa minulle lilanväriseksi frosineksi vielä, että perukki on tuolla kopperossa, ehkä joku on sen nähnytkin, ja täytyy pitää näitä aurinkolaseja, kun on suosio häikäisee, vaikka eihän se esitys ole vielä edes alkanut. Okei, itseluottamus kohillaan sulla. Mutta mikä sinut on saanut tänne teatterin pauloihin? No kiitos kysymästä. Lapsesta asti olen kyllä teatteria harrastanut ja äiti on vienyt teatteriin ja ilmaisutaiteita opiskellut lukiossa. Ja sitten kun lapset kasvoi tarpeeksi isoksi, niin minä kysyin, että saanko minäkin lähteä nyt teatteria tekemään. Ja nuorimmanne sanoi, että kyllä, mutta mä lähden mukaan ja hyöhän on täällä myöskin mukana. Ja mies ja poika ja kaikkihan täällä on puuhaamassa ja nyt mies myöskin näyttelemässä. Että jotenkin rakastan esilläoloa ja esiintymistä ja sitten tämä on vastapainoa työlle, kun saa heittäytyä välillä pois siitä omasta asiantuntijatehtävästä ja olla aivan jotain muuta. Hassutella ja ohjaajan ohjattavana ja se tämä tiimi, mikä täällä on. Ai ihanaa. Okei, kuulostaa hienolta varmaan tosi monelle. Monelle on juurikin tämä teatteri tommosenaan niin kuin hieno harrastus. No, mitäs tämä Saituri ja Frosine, sun roolihahmonen, mites se? No Frosinehan nyt on tietysti tämmönen niinku avioliitto- ja erosparraaja, joka naittaa täällä sitten puolin ja toisin pariskuntia toinen toisillensa, että siellä niinku tyttöille poikaa ja pojalle tyttöä ja miehelle naista ja naiselle miestä ja näin päin pois, että hän on tämmönen vähän hömpsän tuusa siellä, lilan värinen hyvinkin ja ehkä vähän tämmönen Aira Samuel, että hei hei, täältä minä tulen ja ottaa lavan haltuun ja muuta, joka sopii kyllä minun rooliin. Hahmo on oikein, tätä on oikein ihana näytellä ja kanssa näyttelijä tuossa sanoikin, että sitä on myös ihana katsoa, että toivottavasti teistä muistakin on sitä mukava katsoa. Tulkaa katsomaan, miltä se Frosine näyttää. Okei, joo, eli tosiaan 10.7.2020 Naissaaren näyttämällä Vaajakoskella täällä näin katettu katsomokin on ja kaikkea mahtuu mukavasti tänne porukkaa ja väljästikin vielä mahtuu ja kelithan aivan huikeet tälläkin hetkellä 60 astetta lämmintä, että 60 astetta, no melkein ainakin, joo, no ainakin semmoinen 28 näytti tuo automittari, joo, mutta niin tänne vaan katsomaan heinäkuu elokuu 2020 näytellään, tervetuloa. Joo, tervetuloa vaan ja tulkahan pongaamaan minut sitten väliajalla. Mulla on se lilatukka. Ehkä voi välillä joutua vähän viilentämään, mutta että voin jakaa nimmareita kyllä tarvittaessa, että kyllähän mä niin olen jo tunnettu ja hyvä näyttelijä. Nähdään teatterissa. Kyllä, nähdään teatterissa. Melkoinen epeili tuo. Nähdään, moi moi!